Tää on oikeesti tyhmit mitä Siinä on pöydät, pöydässä on rahat! 200 € potissa rahaa! 200 €! Kuka nostaa isoimman? Onko se Sami? Vai onko se Sami? Ai vittu. Kumpi on tänä iltana? Tienaa parissa sekunnissa! Pääsee hyville tuntipalkoille! Niinku Billy Loomis! Aina haluu päästä tuntipalkoille! Ei oo merkattui kortteja. Nyt ois saama tuntipalkoille. Voi vittu tää on. Jack Sparrow! Ei, oliko heikko eka? Siinä kumpi aloittaa? Niin. Ja se kumpi joutuu näyttää Mitä Sami on? Kruuna vai klaava? Ei vittu tää on sairas. Vittu niin. Noniin. Kruunu. Eli sä saat päättää. Ota nyt sieltä. Kumman kortti Ota hyvä näytetään? kortti sieltä. Toi. Se on vittu, se on 100 sen kortti. Niin. Se on sun pitää näyttää. Se näyttää sitä. Ei. Mitä miettii Sami? Mitä hän tekee? 50% todennäköisyydellä! Hiljaa, lasketaan todennäköisyys. Yli 50, yli 50, pelaa! Valitse jo kortti. Hiljaa, lasketaan todennäköisyys. Paljon! 9 ylöspäin! 10, 11, Jätkät, 12, akat, 13. turkot, S. Tulee. 20! 100 se kortti. 20 out. Sami on... 100 € siinä. Leidykö 100 € kortti? Noniin. Onks tää sun mielestä 100 sen Jouko, nyt on Haluutko vaihtaa? hiljaa! Hiljaa! Haluutko lukita se? Sä voit vielä vaihtaa. Voi vai. Jouko, ota se kalja pois. Aivan varma, haluatko lukita vai? Hei nyt hiljaa! 100 € kortti. Jouko, hiljaa! Älä tuo. Eikö nyt hiljaa kaikki? Hei hiljaa kaikki! Ei vittu. Halli räjä. Ei joko tapaukset. Mä väitän, että on kaikki. Mä väitän kymppisiin. Tää on vittu köyhempi. Hei nyt on Otetäänkö ysi? Niin mitäs? Ysi ja uusi. Asiat tulee lisää. Herkullinen Tänne vaan, tilanne. tänne vaan. Hei nyt 100 € potissa. Hei nyt hiljaa! Ollaan Sami. nyt... Hei nyt ollaan hiljaa! Ja nyt Paljon, on Billy paljon petsi. Onneksi olkoon! Onneksi Täällä on olkoon! helppo hymyillä! 100 €! Hyvät tuntipalkat! Ja hyvälle kakkoselle! Sami, tupla tai Kiitän kuitti, tupla järjestä tai kuitti. kylpiä! Hyvä peli! Kiitoksia. Kiitoksia Jari, että saa mennä rahaa muuta. Sami, kato, mä ois valinnut tän. Ja se ois ollut kahdessa. Ei tätä mä kattelin ekana. Ei vittu, Oi, se on tasu. Katsotaanko mikä olisi tulossa tasoissa? Saatana. Onks tää ihan fiksu? Sami ois valinnut tän. Ja se ois Jouko on. Siinä lähtis. kannatti se taksilla. Näköjään kannatti lähteä taksilla.